Olisiko me pitänyt mennä juttelemaan Pepille? No miksi? Mun mielestä se vaikutti jotenkin aika yksinäiseltä. No ihan oma vika. Mitäs se on tommonen lortto? Hei, katos tätä. 25,4 kulmassa. Tuossa on järjetön vuokra. Niinpä vähän laskeskeli, että jos mun liksaisi jotain tota luokkaa ilta- ja viikonloppuvuoreen kanssa, jos mä saisin ton verran asumistukea, mullehan jäisi ihan käyttörahaakin. Miten sä edes tiedät, paljon sun liksa on? Mä katsoin netissä sen työehtosopimuksen mukaisen minimipalkan. Ja tietty, Ismo voisi maksaa mulle enemmänkin. Kuule tyttö, sulla ei se ole vielä koko työpaikka ja sä suunnittelet nyt jotain palkankorotuksia. No tosi kiva, kun sä oot noin kannustava. Sä haluat, että mä muutan lähemmäs. Ei, totta kai mä haluan, mutta mun mielestä teidän kannattaisi ottaa vähän iisimmin. Ei Ismo edes vielä koko Delia. No äkkiä kai se sen perustaa. No äkkiä mäkin olin perustamassa kuntosali, mutta niin vaan kuulen ne hankkeet kaatuu. No jos et sä olis noin jääräpää, niin Tuukka olisi ottanut sut takas mukaan siihen. Sitä paitsi Ismo on aikuinen mies, ei sille tuu kukaan Lasse määräämään, mitä se saa tehdä. No sit varmaan kannattaa Ismokin pistää ne pyörät pyörimään.